Prallaa kaikki TCP tälle. Tämä on City Skylines Merkan P-jakso 4. Edellisessä jaksossa me rakennettiin tänne Mill Park Forestry alue ja täällä on pienoisia ongelmia ollut. Muutama rakennus on palannut ja aika monta on purkutuomion saanut tai ei, on hylättyjä, niin puretaan nää nyt pois. Katsotaan. Mä toivon, että tänne saadaan lisää toimijoita. Mulla on muuten auto bulldozerkin käytössä, mutta se ei ilmeisesti näköjään toimi. Pitää katsoa tuolta workshopista joku toinen. Okei, nyt on toi asia hoidossa ja samaan tien voidaan muuten fire department laittaa tänne ihan tähän päätielle tuohon risteykseen. Ja noin ikkästi se toimii. Mä luulen, että mä en tiedä mitenkään me saatas toimijoita tänne tonne tota kaupungin alueelle. En tiedä mitenkä nää kaupungin Lynch Cityn asukkaat saatas kiinni tähän teollisuusalueeseen, vaan vaatiiko tämä tähän lähemmäksi jonkun pienemmän keskittymän. Mut se mitä mä mietin tossa aiemmin, niin oli, että tähän joku pieni teollisuusalue ja siellä tota oltiinkin sen suhteen hyvillä, tai niinku samaa mieltä. Minkä takia toi muuten nyt ei yhdisty? Meillä on sähköongelma, sen takia se ei yhdisty. Kuinkas muutenkaan? Laitetaan tonne yksi tommonen vielä. Auttaisiko tuo asia? Meillä sähköä nimittäin kaupungissa on, niin se pitäisi olla ongelma. Niin se mitä mä ajattelin, niin tällä alueella joku pieni teollisuusalue, ei ihan niinku mahdottomasti. Erkaannutaan tosta samalta tieltä, tämmöisellä pienemmällä. Itse asiassa otetaan tää Basic Road. Mistä on mediaani, niin se voisi olla ihan hyvä. Yksi pätkä tommonen tonne ja sit tuodaan tänne muutama tienpätkä alas. Mä luulen, että no näillä me saadaan tarvittavaa teollisuutta tälle alueelle. Grow the City, joo mä tiedän, että me tarvitaan. Mä en halua tota aluetta kokonaan, ton mä voin laittaa. Otetaan se tohon. Toi. Itse asiassa nuo ei. Ja tämä täyteen. Noilla me varmaan pärjätään, mä luulen. Ehkä tää alapuoli täältä voisi olla kans niin kun. Mut mä haluan pitää tän erillään tosta alueesta. Itse asiassa tätä tietä muuten voidaan muokata. Mä ajattelisin näin, että small four lane. Täällä on joku näköjään näitten teitten nimissä. Onkohan tää tota. Joo, toi on neljäkaistainen tie. Ja molemmilla on kääntymiskaista molempiin suuntiin, niin se on hyvä juttu. Hyvä juttu. Mä luulen, että tuo alue tosta lähtee rullaamaan. Ja se mitä tässä jaksossa mä ajattelin, niin mä ajattelin, että me siirrytään tänne meidän niin kuin kaupungin toiselle puolelle. Täällä on näköjään muutama tuhoutunut talo kanssa. Tämä meidän bulldozeri ei ilmeisestikään toimi. Ja meillä on muuten busseja täällä aika monta, niin sininen bussilinja. Ehkä siinä on vähän liikaa. Bussilinja. Tumman sininen. Montako? Monta siinä on? 11! Eihän me nyt Herran Jumala tarvita kuin 4. 4 korkeintaan tolle linjalle. 4 korkeintaan sille linjalle. Tonne tarvitaan vissiin lisää työmiehiä. Mikäs täällä on? Tuhoutunut. En mä tiedä, pitäisikö tätäkin kumminkin vähän laajentaa.
jotain tänne semmosia. No en tiedä, jos tätä aluetta pikkasen laajentais tonne tai tälle puolelle, sit lähtis tosta kääntää tota. Mut ei mennä vielä siihen. Mä ajattelin, että nyt voitais tähän tehdä semmonen pieni alue. Tähän joku risteys. Meillä ei hirveesti tota rahaa oo, joten me ei mitään ihmeellistä aluetta tähän nyt heti alkuun saada. Mutta kokeillaan mitä mä saan aikaa. Palataan asialle, kun jotain on rakennettu. Thank you.
nyt on aika suurin piirtein tästä pikkasen jotain viritelty. Tämmönen pieni kaupungin keskusalue tähän näin, se laajenee todennäköisesti tuonne alaspäin. Risteys ei ole mitenkään kauniin näköinen, se nyt on vaan sillä lailla, että se toimii. Se on oikeesti ihan kauhea toi. Mä haluaisin sen, että se tulisi tosta melkein suoraan tänne. Mä nyt sain tota vähän sen jotenkin paremman malliseksi, mutta tota... lähdetään rakentaa tänne. Otetaan... Mä haluun nyt kuitenkin... Mikähän me haluuttais tää tehdä? Mä haluun small ja näitä 3x3 ihan koko matkalle, paitsi en tonne, toi on niin pieni väli. Sit mä haluun myös tähän 3x3. Näin ja näin. Mä luulen, että toi riittää tän alueen. Tän alueen tota itse asiassa ei noita. Tän alueen tota kauppa-alueeksi. Muuten me mennään ihan kylmänviileesti taloilla. Katsotaan miten tää rakentuu. Noi pois. Ehkä tohon ei ihan tien varteen tarvitse rakentaa täältä. Ehkä noin. Nuo palat voi olla vielä. Mä en ihan tänne päähän halua rakentaa täältä. Otetaan nuo mukaan. Tääkin on vähän semmonen, että haluuko tähän välttämättä rakentaa tänne kyllä ja tänne kyllä. Ehkä ei tonne enää. Ja joo, tänne totta kai. Näin. Noin. Tänne ehkä tehdään näin, että mä vedän tänne jalkakäytävää. Taas niinku itse asiassa. Itse halusin tosta noin ja tosta noin. Ja sitten otetaan täältä. Sisässä ei. Taas. Noita ton verran tonne noin, niin sit saadaan hyvä näin. En tiedä, toho ehkä vois. Siis mä voin laittaa tähän vielä taloja näin. Sanotaan, jätetään tohon toi yksi tyhjää. Mä luulen, että tää alkaa olla ihan ok. Ok, kaupungin alue. Sit voidaan tota pistää sinne omaan distriktiin. Nyt tämmönen pienehkö alue. No otetaan vähän leveämmälle se. Ehkä jo näin. Elizabeth Hills. No okei, okay, se voi olla Elizabeth Hills. Totta kai tänne tarvitaan oma tota medical clinic. Ehkä jopa tommonen. Ja voi ollakin tässä. Mä luulen, että me tarvitaan vähän rahuskia lisää. Ihan sillä pistää tota. Niin joo, ja putkethan tänne pitää vettä. Totta kai. Ei ihan riitä tuo.
Mä luulen, että me saadaan täältä saadaan tää vedettyä tonne aika lailla suoraan. Samaa verkkoon noitten kanssa. No edelleen tyhjiä paikkoja ton. Mut sähkö nää tarvii. Itse asiassa tänne voisi ehkä laittaa tämmösen vesitornin. Tuohon. No. Nytkin nyt sitä voi tuohon ihan keskelle katua laittaa, mut. Olisiko se tän niinkun kaupungin keskusta-alueella toi ihan hyvä tommonen landmark tälle alueelle. Miten sitä alueen sähkö saadaan? Me saatais tästä vuorelta aika hyvin. Paljon tää maksaa? Tämmönen ehkä just saadaan. Toi menis veteen. Toi. Täällä ei oo vaan semmoista aluetta sille. Ajatellen, niin mä luulen ehkä me lähdetään. Me saadaan tosta tien vierestä aika hyvä tuotto tolle turbiinille. Tää rakentuu aika nopeaan tosta. Tosta toi alue ja Elizabeth Hills lähtee siitä rullaamaan. Mä luulen, että me joudutaan sitä aika piakkoin myös laajentaa. Tänne toiselle puolelle, tännehän saatais tota teollisuusaluetta sun muuta. Mut käydään täältä nyt kattoo, näähän on niinku kaikki tukoutunut. Ei oo näköjään kannattavaa teollisuutta. Olisiko se, että tarvittaa lisää, joo. Näillä ei oo tarpeeksi työntekijöitä, niin sen takia. Paljon tämmönen alue, jos ajatellaan. There are no residents in this district. No joo, ei. Workers 400. Täällä on asukkaita 1600. Mihinkä ne loput menee, mitä ei tällä alueella työskentele. Näistä asukkaista ei työskentele tällä alueella, niin mihin ne menee sitten? Herää vaan kysymys. Et mihin ne menee? Miten tää alue nyt rakentuu? Ihan hyvin. Ihan hyvin kannattaa katsoa täällä meidän. Missä se on? Täällä. Tää alue ihan ok, muutama talo edelleen. Edelleen tuhoutunut. Saataisko me tonne lisää vähän puuta? Jollain isommalla. Isommalla tuolla sudilla näitä puita tänne näin vähän enemmän. No, ehkä se siitä. Nyt rupeaa taas rahaa virtaamaan. Ja tälle alueelle ei näköjään sitten. Laitettiinko me tänne? Laitettiin. Tää alue ei, tänne ei näköjään tarvii. Kai ne rakentuu sitten kun Lynch City on sitä mieltä, että ne tarvii lisää. Lisää teollisuutta. Se mitä voitais rakentaa, niin jokunen kauppa lisää ehkä. En tiedä nyt mille alueelle se olisi fiksuinta rakentaa. Mä luulen, että tää alue myöskin. Minkä takia tää on tuhoutunut? Low density. Okei. Paino väärää nappia. Mä luulen, että tää alue on semmonen kans, mitä meidän pitää laajentaa, jotta me saadaan tänne lisää työntekijöitä ja tän alueen kaupat tuottamaan. Miten me tää tehtäis? Mä luulen, että me lähdetään laajentaa tuottaa päätietää. Mikä on vissiin? Oliko se? Se ei ollut kyllä tämä. Se oli joku näistä uusista. Onko se tämä? Jos mä vedän tohon. Luulen, että
pieni kurvi. Me saadaan tästä lähtemään sitten tommonen toinen ehkä päätie. Se voitais kyllä pitää ihan tämmösenä neljäkaistasena. Otetaan tosta. Rakennetaan ton verran tonne päin. Sitten mietin, että jos täältä luulen, että tästä voisi sitten lähteä taas. Se on disconnected power grid jossain. Tästä voisi lähteä taas sitten tämmösiä pienempiä teitä. Pistetään tohon asti. Jaha, nyt tarpeeksi rahaa. Itse asiassa laitetaan tosta. Voisin muuten itse asiassa tämän suuntaisesti niitä vettä. Noin. Miten me saadaan... Jos otetaan tuo tuosta koskaan. Miten me saadaan... Not enough money! Me tarvitaan lisää asukkaita ja meillä ei ole rahaa tehdä sitä. Nyt me hävitään rahaa. Otetaanpa lainaa. Lisää lainaa. Tuolta sen verran, että me saadaan rakennettua tietes. Tosta. Mä luulen, että me pistetään paussille. Mä rakennan. Tää tie saa mennä niinku ihan... tonne asti. Mä luulen, että toi vois olla hyvä paikka yhdistää noin. Tälle alueelle saadaan lisää taloja sitten. Mä luulen, että... Tässä poistetaan toi tie. Ja... upgradeataan. Näin. Ja varmaan tuolta vielä yksi noin. Tostahan se voisi tietysti laittaa. Toi jos on, niin se on liian lähellä toisiaan. Miten me saataisiin toi tie tuolta? Missä täällä oli se disconnected power grids? Täällä. Okei. Okay. Miten niin? Noin nopeasti tuli tota... Noin nopeasti muka... katkes noin... Tää loppu sähköalueelta. Jonkun puiston tänne muuten voisi varmaan laittaa kans. Park. Olisiko toi jo vähän turha iso? Dog park. Hyvä tossa. Toi on kans iso, missä on pienempi. Slope is too steep. Sitten me tehdään niitä tuolta tommonen tohon ja pistetään joku pomppulinna. Ei mahdu tohon. Mahtuuks tonne? Se mahtuu tonne. Noin. Nyt sillä alueella on jo puistojakin. Sun muuta. Mut nyt mä haluan tätä aluetta vielä laajentaa. Mä haluan tän tien. Se on tuommoinen. Itse asiassa ei. Se on... Onko se toi? Mut se on tuo. Mä luulen, että me vedetään... Tämä on hassu kulma. No taas tosta vähän eteenpäin. Itse asiassa ei ole tuo tie.
Onko se tää ihan perustia? Oh. Mennetään tohon ja sitten me käännetään se. Noin. Mennään tohon noin ja ehkä suoralla pätkällä tohon taakse. Sillä saadaan siihen muutama talo lisää. Rantapulevardia ja sen semmoista rakennettu. Mä luulen, että me lähdetään nyt rakentamaan niitä high density alueen taloja ja ne tulee tälle puolelle tähän väliin ja me laajennetaan meidän putkiverkostoa näin. Ja tosiaan tehdään niin, että laajennetaan tätä aluetta tänne. Tämä koko alue kuuluu nyt tähän samaan. Ja high densityä ensin nuo. Ja sitten täältä nuo. Ja ehkä tänne voitaisiin pistää high density kauppoja. Vai pitäisikö tästä oikeastaan nää laittaa high density asuinalueeksi tuohon väliin? Joo. Tehdään se näin. Toi meinaa muuttaa. No itse asiassa toi ei oo paha noin. Me voidaan tosta jo muuttaa. Tuo blokki ihan täysin noille. Ja nämä tulee. Ja tästä tulee puolet näin. Tuonne me ei laiteta. Ja tästä tulee tohon asti puolet. Tässä me otetaan tältä puoleltakin pois. Noin. Mä luulen, että näillä me päästään jo niin kuin aika pitkälle eteenpäin. Mä luulen, että meidän sähkö ja kaikki muu tarve kasvaa tässä. Ja kuten huomaatte, täällä edelleen näitä taloja on kuolemassa, mutta toi alue saa rakentua tohon hyvin. Meillä on Elizabeth Hills täällä, mitä me lähdetään jossain vaiheessa jatkamaan. Tänne on muuten muutama aika pikkasen korkeampi rakennus myöskin tullut. Mikä ei toisaalta kyllä haittaa yhtään mitään. Mutta me jätetään tää jakso tähän. Paina peukkua, tykkää videosta, tilaa kanava, jos oot uusi, niin me palataan seuraavassa jaksossa asialle. Se on TCP taas täällä. Kiitti seurasta. Morjens!